Jaha, ja Mooses on nyt sitten päättynyt. Kyllä näkyy, kello näkyy myös. Mulla on väärä vaate, että on väärä huta. Ei saa haittaa. No niin. Joo. Okei, onko vähän kevyet painot sulla? Onko vähän kevyet painot? Joo, joo, joo. Tässä on kyllä vastaan kolkimet. Okei. It's okay. Oho. Mennään nyt. Tämä on kiva.